Tuoskaus on alueillaan ja se tarkoittaa, että kohti tuloskautta sarja on pystytty laittaa myös liikkeelle. Puhutaan seuraavaksi analytikko Petri Kostoskin kanssa mediasektorin yhtiöistä. Niin Petri, tässähän tapauksessa puhutaan mediasektorin yhtiöistä, mutta melkoisen muodonmuutoksen ovat kokeneet niin Sanoma, Alma Media, Ilkkakin nykyään ja myös Puna musta media osittain, niin miten mielekästä on puhua mediayhtiöinä tässä tapauksessa näitä yhtiöitä? Niin, ehkä se on vähän semmoinen subjektiivinen näkemys. Mä muulle edelleen mediayhtiöitä, mutta kyllä siitä voisi toisenlaisiakin nimityksiä keksiä, kun miettii, että mistä monen, monen näistä tota, tulovirrat tänä, tänä, päivänä tulee esimerkiksi näitä äärymmä, äärimmäisyyksiä, jos sanoma, jolla niinku tänä vuonna neljä osaan tulee oppimisliikettä, siis mm. tuloksesta, anteeksi, niin kyllä. Niin, niin siinä voisi käyttää jotain muutakin termiä kuin media, mutta mennään toistaiseksi sillä, kun ne ne voimasti kaikille se tuntuu individuus. Mennään sillä. Puhutaan kuitenkin aluksi perinteisestä mediasta, tai kaikkein perinteisikäimmästä, eli printtimediasta. Tässähän on nähty tänä vuonna monia uutisia, että sanomalehtien jakelu on vähennetty. Syynä on tietysti jakelukustannusten kasvu, mutta myös printtikustannusten voimakas kasvu. Niin mikä merkitys tällä on mediayhteyden tapauksessa? Toki aika pieni printti siinä mustalla äh, valkoisella paperilla tässä tapauksessa. Niin kyllä se kiihdyttää sitä muutosta printistä digiin, että tota, jos ottaa vielä askeleen taaksepäin, kun tietää, että tavallaan se printin kysyntä on lähtenyt laskuun on puhuttu siitä, että sen kannattavuus edeltyks menee heikommaksi, koska se on volyymiliiketoiminta. Sinun pitää käyttää korkealla siellä, siellä painossa, jotta, jotta, siitä jää hyvää kannattavuutta. No näin ei ole ollut, kannattavuutta on laskenut. Ja nyt sinulla tulee vielä sit se ää, painokustannusten nousu ja, ja, jakelukustannusten nousu. Niin kyllä se tekee siitä ää, liiketoimista hankalaa tai niin kuin taloudellisesti Tämä on hankalaa ja sitä kautta äh, nähdään tämmöisiä reaktioita sitten, että, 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 että jonkun, jonkun päivän vaikka äh, jakelua lopetetaan. Niin tämä ehkä erällä tavalla tulee myös nopeuttamaan sitä printin ikään kuin hidasta kuolemaa, mikä tullaan jossain kohtaa näkemään, tapahtui, mitä tapahtui. Joo, tässä nyt jos miettii muutama vuotta taaksepäin, niin silloin kun korona alkoi, niin ajattelin, että joo, tämä varmaan tulee kiihdyttää tätä printin hidasta hidasta kuolemaa ja nyt ollaan tämän arvelle, he kiihdyttää printin hidasta kuolemaa, niin ehkä se sitten tavallaan ei tulekaan tämmöisistä isoista shokeista. Se on vähän ehkä sitten vaan niin kuin luonnollista tämmöiselle markkinoille, mikä, mikä supistuu. Että Paljon ympärillä tapahtuu ja, ja, ja välillä se on sitten nopeampaa se, se tota, muutos ja välillä vähän hitaampaa. kun pääsit koronan mainitsemaan, niin sehän oli monella tavalla myös positiivinen muutos ää, ikään kuin vanhemmalle medialle, sillä sisällön kulutus kasvoi, koska haluttiin lukea uutisia entistä enemmän siinä kohtaa. Kyllä, kyllä, joo, ilman muuta, että varmasti on niin kuin sisällön, sisällön kulutus kasvanut. Nyt sitten varmasti nähdään jossain määrin ää, vastakkaista trendiä, kun tietää, miten miten kuluttaja kuluttajalompakkoa koetellaan tällä hetkellä, niin, niin tietyllä tapaa se myös testaa sen oman, oman sisällön laatua median yhtiön näkövinkkelistä, että kuinka, kuinka tota, kuinka hyvin se kysyntä pitää tämmöisessä ympäristössä, ja tietenkin sielläkin on niinku laaja laaja kirjo varmasti sitten sisällöittäin, että jos olet pitkäaikainen lehden, lehden, uutislehden tilaaja, niin se tuskin on se ensimmäinen, mistä säästät, mutta sitten jos mietitään vaikka jotain suoratoistopalveluja ja tämmöisiä, niin voisin kuvitella, että ne on vähän herkempiä. Niin mediatoiminnassahan mainokset näyttävät myös hyvin merkittävää roolia. Ja nyt on tänä vuonna, varsinkin on viime vuonna jo nähtiin alustavasti, kuinka mainosmarkkina alkoi asteittain sulaa. Ja yleensähän se ennakoi heikompia taloudellisia aikoja, kun yritykset alkaa vähentää mainontaa ja näin poispäin. Mutta kaikille näille yhtiöille, mitä ilmeisemmin mainostaminen tai mainostulot ovat edelleen merkittävä tulos niin kuinka kinkkinen tilanne tältä kantilta on käsillä? Joo, on se edelleen varsin relevantti tulossa kun muistetaan etenkin se, että vaikka se sitten ei olisi niin merkittävä liikevaihdosta, niin se on hyvin hyvä katteista liikevaihto. Eli jos mietit vaikka nyt sitten ää, digisanomalehteä, niin siihen kun lyöt yhden mainoksen lisää, niin kustannusrakenteessa ei ole mitään, mutta se valuu hyvällä katteelta tota, tulokseen. Ää, joten, joten siinä mielessä varsin mielenkiintoinen ää, vuosi tulossa. Tota, Tietää, että alkuvuodesta pikkusen, pikkusen tota, mainonta on, on, supistunut. Eikä nyt voisi sanoa, että tuo talouskasvu kuva suuntaan on tässä mennyt. Et ehkä jos niinku, mietitään sitä heikointa skenaarioa, mitä, mitä oli kuin tähän vuoteen, tai, tai vaan mietittiin viime vuonna askelmerkkejä, oli, oli energiakriisi ja, ja, ja mitä, mitä, vielä, niin varmastikaan ne pahimmat skenaariot ei ole, ei ole toteutunut, mutta toisaalta ei tässä nyt ole sellaisiakaan merkkejä, että se hirveästi niinku parempaan, parempaan suuntaan oltaisiin Mutta toisaalta niin niinku kyllähän, odotus kuitenkin on ollut se, että, että alkuvuosi on, on hankalampi kuin, kuin, loppuvuosi. Nyt saa nähdä, mitä, mitä, mitä tota, tuleman pitää, mutta, mutta niinku kaiken, kaiken, tällä hetkellä olevan tiedon semmoinen niinku suht vakaa mainita. Markkinavuosi voisi, vois olla se perus, peruslähtökohta, mutta, mutta tota, niin kuin tietää, että tämä talousympäristö on aika herkkä, muutoksille ja, ja, ja niin kuin tuossa sanoitkin, niin, niin ne hyvin, hyvin vahvasti tota, enää sitten. Samansuuntaisesti kehittyy se mainonta ja, ja talous, niin mielenkiintoinen kyllä seuraaminen, mitä tulema pitää. Voidaanko mitenkään sanoa, että ovatko mediayhtiöt tänä päivänä ehkäpä vähemmän suhdanne herkempiä, kun ajatellaan, että sen mainostamiseen ja perinteisen median ympärillä on kasvanut sitä uutta liiketoimintaa, niin kuin sanomalla oppimisliiketoiminta, alamedialla, markkinapaikka- ilmoittelu ja rekrytointi liiketoiminta siellä. Ja Ilkalla tietysti menee aika paljon mainostoiminnan puolelle heidän uudet avaukset. Joo, sitten siis voin ainakin sanoa niin, että kysyntä, kysyntäajurit on hyvin, hyvin, erilaisia. Suurainen herkkyys sitten taas just vähän riippuu, että, että tota, mitä, mitä katsotaan. Oppimisliiketoiminta nyt on, on hyvin defensiivistä, ei, ei, lainkaan niin kuin, ää, Eli siinä mielessä ää, sanomaan on huomattavasti saanut sitä suuren herkkyyttä laskettua. mediassa sitten jo, jos mietitään nyt markkinapaikkoja, siellä on asumista ja autoilua, kestokulutushyödykkeitä, mihin sitten taas investointi on jossain määrin linkittynyt talouskehitykseen, mutta toisaalta nyt itse asiassa yllättävän hyvin viime aikoina Almalla jopa pitänyt markkinapaikat. Eli, eli kyllä siinäkin niin voisi vois sanoa mun mielestä, että on, on, on laskenut Ää, suuren herkkyys. Ilkalla tosiaan markkinoinnin ja viestinnän palveluita sekä se perinteinen ja teknologiaa teknologiapalvelut, siellä uskoisin kanssa, että ollaan, ollaan selkeästi linkitty siihen talouskehitykseen. Ehkä siinä niin kuin voisi sanoa, että vaikka on tullut tavallaan uusia tulovirtoja, niin, niin kokonaisuudessa se, se, se tota, suunnallinen alttius ei ole niin hirveästi muuttunut. Olkoonkin, että tässä ollaan vasta aika alkutekijässä tässä muutosmatkalla, että ihan mm. ei, ei, ei ole sellaista niin selkeää hahmota tai kokonaiskuvaa siitä vielä, että miten, miten ne käyttäytyy etenkin siellä ää, jatkuvalaskutteisessa liiketoiminnassa. Sitten on puna media, missä missä painoliiketoiminta on huomattavasti isommassa painoarvossa. Siellä se koko painomarkkinan rakenteiden muutos on se pääasiallinen ajuri. Toki siihen talouskehitys vaikuttaa, mutta kyllä se selkeästi dominoi se painamisen lasku. Sitten oikeastaan viimeinen teema. Tässä on tänä vuonna ja viime vuonna erityisesti nähty korkotason nousu. Tiedetään, että Sanoma- ja media varsinkin on kasvanut voimakkaasti yritysjärjestelyiden kautta. Toisaalta Ilkkakin on kasvanut, mutta siellä on ollut sitten vastaavasti niitä omiakin pääomia enemmän pelissä. niin Onko nyt sanoma ehkä se, johon tämä korkotason nousu velkarahoituksen ää, ää, hinnan kasvu osuu eniten, mikäli on osuakseen? Joo, oikeastaan sanoma ja punamusta media on, on ne, missä on eniten velkaa, se korkein velkaantuneisuus. Sanomaan nyt jo vähän niin kuin tuota, tasettaan tuossa, tuossa järjestelmällä. Uudestaan kun laski liikkeelle ää, hybridilainan, siellä tavallaan reagoitiin tähän kokonaistilanteeseen niin, niin korkeaseen velkaantuneisuuteen kuin sitten myös tietyllä tapaa. Aina kun, kun rahoitusolosuhteet muuttuu, niin sinun pitää miettiä myös sitä niin kuin pidemmän tähtäimen rahoituskokonaisuutta. Vaikka nyt ei ollut ollut mitään uutta lainaa erääntymässä tässä heti, niin, niin kyllä sitä pitää vähän etupeltoilla suunnittelemassa. Sitten jos miettii, Aamma media on tosiaan kasvanut viime vuosina ö, yritysostoilla ja tuossa mm. niin ehkä noin vuosi vuos, tai vähän reilu ö, taaksepäin, niin sielläkin oli myös niin suhteellisen korkea velkaantunut, se ei näin korkea kuin näillä äsken mainitulla, mutta sitten taas viime vuosi oli tuloksellisesti niin hyvä, että se velkaantuneisuus mm. suli, suli tosi reippaasti ja, ja, ja tosiaan nyt ollaan niin varsin hyvällä, hyvällä tolalla ja sitten toisaalta tässä ei kauhean monta neljästä tartti mennä eteenpäin, niin se velka tulee oikeasti laskenut selkeästi niin tasolle. Eli siellä sitten tota, matalampi riskin osu sen suhteen. Ja sitten Ilkka, jossa, jossa taas sitten niinku kassassa on varsin hyvä, hyvin rahaa ja, ja velkaa ei ole, niin ei heille käytännössä tämmöinen, niin kuin, ei, ei näy tavallaan niin velan, velan hinnan muutos ei näy, mutta se vaikuttaa siihen, että kun he ovat niitä mm. kassassa olevia varoja korkopapereihin, niin sieltä hän saa parempaa korkotuottoa, kun on korkeampi korkotus, se näkyy niin se käänteisesti heille. Vielä viimeinen kysymys. Onko mitään sellaista yhtä tiettyä osa-aluetta osavuosikatsauksia, mikä voisi niinku kaikkien yhtiöiden tapauksessa varsinaisesti seurata? Onko se se käsitys, miten talous tulee kehittymään vai mitä? Johdon kommentit varmaan on aika selkeä. Joo, varmaankin on hankala löytää tavallaan kaikkia semmoista yhdistävää just sen takia, kun nämä on vähän erityinen nämä yhtiöt, mutta, mutta, sitten taas jos, jos nyt niinku just yhden, yhden, ottaa mit, millä koko sektoria seuraa, niin kyllä mä ottaisin sen mainon. No se on tavallaan kuitenkin niin, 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 tavallaan selkeä tuloksen ajuri ja se yhdistää tavallaan kaikkia ja se on, että sä saat myös sitä vertailtavuutta yhtiöiden kesken. Kiitos Petri näistä kommenteista. Mehän jatketaan kohti tuloskautta videota tulevina päivinä. Ei muuta kuin hauskaa tuloskautta.